No niin, terve vaan kaikille. Tässä Janne Immonen, yrittäjä, Airbnb-hosti, hotelliomistaja. Tällä videolla käydään läpi, miten sä teet Airbnbissä enempi myyntiä. Monta kertaa itsekin on sortunut siihen, että tehdään vaan se Airbnb-kämppä ja tehdään jonkunlainen ilmoitus ja odotellaan, että milloin niitä asiakkaita tulee. Ja jos on oikein hyvä mäihä, niin asiakkaita saattaa ruveta tulemaan sieltä tai tippuu silloin tällöin muutama. Tai sitten jos käy oikein huonosti, niin ei tule ketään. Ja monta kertaahan tää on semmoista, miten mä sanon, try and errori. Mäkin on tosi paljon tehnyt näissä virheitä ja testannut tuota ja tätä ja tuota ja katsonut, että milloin niitä asiakkaita rupeaa tulemaan. Vanhan postitalon perustin Varkauteen ja alussa oli ihan paniikki, että vitsikö ei tule ketään majoittumaan, että mistä niitä löytää. Ja silloin mä rupesin kehittämään tämmöisiä niinku huoneiden nimiä. Ihan ensimmäinen oli Basic-huone. Sitten oli Premium-huone ja olisiko se ollut Business-huone. Ja ensimmäisessä vaiheessa oli niin asiakkaat, kun mulle soitti alussa ja kysyi, että onko huoneita, ja mä sanoin, että kyllä löytyy. Ja mä sitten sanoin, että hinta on 50 ja kaikki oli, no minun pitää vähän miettiä vielä, että minäpäs kysyn tuolta muualta vielä, että niin, mitä tässä oikein tekisi. Mutta sitten mä muutin tämän, mä sanoin, että Basic-huone maksaa 50 ja sitten tuommoinen Premium vähän parempi 65 ja sitten Business-huone maksaa 88 € ja siellä on kaikki mahdollinen, omat suihkut, vessat, keittiöt, isot telkkarit. Mitenkä ollakaan? Kaikki melkein rupesi ottaa tämän Business-huoneen ja osa sitten sanoi, että no, eihän hän käy nukkumassa, ne riittää tuo Basic-huonekin ja ihmiset rupesi niitä ottamaan. Niitä ei tarvinnut enää minnekään soitella, koska mä sanoin tässä nämä hinnoittelun vaihtoehdot, mä annoin niille vaihtoehtoja, että tämmöiset hinnat. Ja tää oli aika käänteen tekevä. Ja tätä samaa sä voit tehdä myös Airbnbissä, mutta se edellyttää, että sulla on niin monia eri kämppiä siellä. Budjettikämppää vähän parempaa ja semmoista viimeisen päälle olevaa. Ja kaikkein parasta on tietysti, jos ne on samassa kohteessa, niin se helpottaa tosi paljon sitä sinun omaa operointia. Mutta tämä ei ole tietenkään ainut tämmöinen hinnoitteluhäkki, niitä on monia muita, mutta kaikkia ei nyt voi tässä ruveta käymään läpi itse. Mutta tästä oikeastaan mä näen seuraavaan asiaan, että Airbnb-ilmoitus. Kun sulla on tämä, niin sitten meidän pitää laittaa Airbnb-ilmoitus. Että minkälainen ilmoitus sulla on siellä olemassa. Oot sä optimoinut sen sinun ilmoituksen, oot sä optimoinut sen otsikon, oot sä optimoinut sen tekstit sekä kuvat, vai oot sä vaan runtanut sinne jotakin. Mä voin myöntää, mä tein sen virheen alussa, että mä en tiennyt yhtään mitä mä tein alussa, mä vaan runtasin sinne jotakin. Ja eihän sitä silloin tullutkaan mitään, ennen kuin mä rupesin optimoimaan näitä. Mutta mietitään, käydään tässä pikkukohta läpi Airbnb-otsikko. Mietitään tämmönen. Tää oli itse asiassa yhden asiakkaan. Hän oli tehnyt hienon asunnon. Tai ei suoraan asiakas, mutta tämmönen. Tuli mulle kerran kysymys siitä. Niin otsikko oli, niin mä en tarkkaan muista, mutta siellä luki hotellihuone. Hotellihuone oli huonekuvauksena. Mutta mä en tiedä oikein, jos sulla on hieno asunto siellä ja sä kirjoitat sinne, että hotellihuone, niin kuka sitä haluaa varata? Mutta niin, miten jos tätä vähän niin kuin tehtäisiin pikkusen paremmaksi? Jos me taas mietitään, että meillä on tämmönen, mitä mä itse tykkään, niin vaikka city-koti, autopaikka, pyykinpesukone. En mä tiedä, onko toikaan paras nimi, mutta nyt ihmiset heti näkee, että hei, tää on cityssä, keskustassa jossakin. Hei, siellä on autopaikka ja pyykinpesukonekin. Jos miettii näitten kesken. Ja täytyy sanoa, että ihan samalla tavalla se täälläkin on, että mäkin käytin alkuun, mä laitoin vaikka Basic-huone. Niin ketä kiinnostaa pelkkä tommonen Basic-huone. Mutta sitten jos se onkin City-budjettikoti tai budjettihuone, autopaikka ja vielä pyykinpesukone,
silloin voi jopa löytyäkin sitä mielenkiintoa. Sun pitää oikeasti käydä nämä tarkasti läpi ja miettiä, että miten sä haluat nämä tehdä, koska nämä toimii ainakin puhelimessa, toimii sun nettisivuilla, mutta välttämättä Airbnbissä sun pitää kirjoittaa ne paljon paremmin. Ja samoin se huonekuvaus, se pitää oikeasti olla semmonen, se on oikeasti niin kuin markkinointiteksti, missä sä markkinoit sitä sinun kohdetta niille potentiaalisille asiakkaille. Ja ne pitää saada kiinnostumaan ja ennen kaikkea ne pitää saada haluamaan tulla sinun kohteeseen. Ja se ei auta mitään muuta kuin tääkin on vaan testaamista, että kokeillaan erilaisia otsikkoja, mikä lähtee vetämään. Ja tää on nimittäin ihan kullanarvoinen tippi, että välillä mulla on käynyt sillä tavalla, että ei ole ollut oikein myyntiä. Ja sitten mä oon näitä otsikkoja vähän muuttanut. Ja saman tien iskee Airbnbistä vähän myyntiä. Ja yksi iso virhe, minkä mä oon tehnyt, että sitten kun sitä myyntiä rupeaa tulemaan, niin jätä se ilmoitus rauhaa. Että silloin ei passaa ruveta sitä kokeilemaan, että saisiko sieltä vähän lisää sitä myyntiä, kun vähän lisää viksataan, koska mulla on käynyt se, että mulla on ollut hyvin toimiva Airbnb-ilmoitus, niin mä oon halunnut mennä sorkkimaan näitä ja pään. Sieltä on kaikki myynnit hävinnyt ja sitten jossakin vaiheessa taas on vähän ruvennut korjaamaan niitä, laittanut ilmoituksia entiselleen ja sen jälkeen sitten taas on ruvennut tulemaan sieltä myyntiä. Se on ihan tosi tarkkaa, että jos sulle tulee myyntiä, niin älä koske mihinkään näihin. Anna niiden olla, jos tulee hyvin myyntiä, mutta jos ei tule tarpeeksi myyntiä, niin sitten pitää jotain tehdä. Ja tähän ei ole tietysti ainut homma, mitä sä voit tehdä, tämä Airbnb-ilmoituksen päivittäminen. Siellä on myös monia muita juttuja, mitä sä voit tehdä, jos sitä myyntiä ei vaan yksinkertaisesti tulee. Ja sunhan pitäisi itse asiassa joka viikko seurata sitä, paljonko sun käyttöaste on nyt seuraavan 7 päivän aikana, seuraavan 30 päivän aikana ja seuraavan 90 päivän aikana. Ja ruveta jo optimoimaan ihan joka osa-aluetta, koska se on paljon mukavampi olotila, kun niitä varauksia on siellä jo valmiina, tai sä tiedät, että niitä tulee. Ja vielä yksi semmonen vinkki, että varsinkin tässä Airbnbissä mä oon tehnyt itekin sen virheen, niin kuin kaikki muutkin. Mä oon tehnyt kaikki mahdolliset virheet Airbnbissä, ja sen takia tässä on jonkun verran näitä tehnytkin, on nämä 1 yön varaksi, 1 yö. Kalenteri huutaa tyhjyyttä, niin se kyllä niin himottaa, että pistetään vähän 1 yön varaukset tonne, niin mitenkä ollakaan, niin sitten 3 viikon päähän sulle pamahtaa 1 yön varaukset joka kämppään, kun siellä on joku tapahtuma kaupungissa ja sen jälkeen se sinun asuntos voi olla siihen asti tyhjä. Voit saada muutaman ylimääräisen 1 yön sinne, mutta ne ei oikeasti hirveästi naurata, koska sieltä voi mennä vaikka sitten 30 päivän tai jopa 60 päivän majoitus ohi sen takia, kun se yksi ainut yö on siellä välissä. Eli niiden kanssa pitää olla ihan tosi tarkkana. Ja se on vähän semmoista tasapainottelua sen suhteen sitten, että millä tavalla ne saadaan toimimaan ne kaikki siinä sen kanssa. Eli mä en itse suosi, tai se vähän riippuu kohteesta, mutta sanotaan, kun on tarpeeksi iso kohe, niin silloin voidaan ottaa noita yksittäisiä öitä, mutta tämmöisessä normaalissa Airbnbissä, niin ehkä erikoistapauksessa jonnekin ihan niin kuin samalle illalle tai seuraavalle päivällekään, mutta muutenkaan en monta kertaa yksittäisiä öitä halua, koska siellä on monta kertaa erilainen asiakaskunta. Kun yleensäkin on huomannut, kun on tämmöinen pitempi majoitus tai sanotaan muutama 3 yötä, niin asiakkaat pääsee ylipäätänsä itse suoraan sinne sisään. Mutta välillä mäkin olen laittanut sitten, kun on ollut tyhjä yö siinä, ne on laittanut 1 yön varauksen, niin mitenkä ollakaan. Sieltä tulee tosi paljon työtä, tosi paljon ihmiset soittaa, että mitenkä hyö pääseekään tänne. Siellä voi olla, että ihmiset luulee, että ne onkin varannut jonkun hotelliin ja onkin sitten Airbnb siellä ja joutuu paljon neuvomaan. Ja sitten 1 yö tulee, niin odotellaan, että olisi pitänyt olla aamupalaa ja olisi pitänyt olla palvelijana paikalla siellä ja sitten saadaankin 3 tähteä, niin oho.
siinä meni kaikki hyöty siitäkin muutamasta kympistä, mikä tuli. Niin yksittäiset yöt ei ole semmosia, mutta siitä kannattaa ruveta rakentamaan semmoista omaa strategiaa, että millä tavalla saat sen tehtyä. Tähänkin on myös työkalut olemassa, millä tavalla se saattaa automaattisesti laitettua päivittämään sen mukaan, että niin kuin mikä toimii. Mikä toimii, vitsi kun puhelin soi koko ajan, nyt en pysty vastaamaan tässä. Mutta muistakaa, hinnoittelua kannattaa miettiä, jos on tyhjänä, se voi olla, että se on liian kallis. Sen jälkeen se Airbnb-ilmoituksen päivitys, otsikkoa, tekstejä ja miettiä vähän niitä kestoja, että mitkä on sopivia ja katsoa viikoittain seurata sitä käyttöastetta, niin sen mukaan päästään jo ihan tosi pitkälle. Ja jos sua tää kiinnostaa enempi, tuolla on linkki, niin varaa sieltä aika, niin katsotaan, löytyy Airbnb-videokurssia tai sitten videovalmennusta, missä katsotaan yhdessä, että jos mä voisin auttaa sinua. Kiitoksia ihan mielettömästi ja palataan tässä asiaan. Kiitti, moi!